purkkasin sinne sen takia, koska mä en olis arvannut sitä, koska mä en tiedä edes sen nimeä. Moro moro! Mä tässä eilen tsiikailin tube tuttuun tyyliin ja sit se iski nimittäin suosituksiin video nimeltä Ethän kurkkaa viimeisen ämpäriin, mitä lapsesi tekisi. No, mulla ei lapsia ole, joten mä oon itse se lapsi. Otin ämpärin esille ja mietin, kurkatakko vai ei. Ja mä oon liian utelias, joten mä tsiikasin, mitä täällä oikein on. Ja mitä täältä oikein paljastuukaan, niin kartanon perunalastu ja tyhjä pussi. Ja sen kunniaksi jokainen tykkää ja saa sipsipussin. Mitä tahan sipsiä, ja se on oikeasti täynnä myös. Joten kokeile ja onnistu ja tilaa ihmeessä kanavatostalta, jos oot vielä uusi täällä. Eli mikä tän videon idea on, niin tää on kooste tämmöisestä nelosen ohjelmasta, mikä on, mitä lapsesi tekisi. Eli lapsen pistää jotain viisi tehtäviä, en mä tiedä tarkalleen, mä tätä siikannut vielä itekään, mutta otsikko oli houkutteleva, tsekkasi jo ämpäri, ja nyt sit paljastuu, että mitä lapset tekee, kun ämpäriin katsominen on kiellettyä, joten tsekataan tää video tässä näin. Eli tuttuun tyyliin kuuloke vain toiseen korvaan niin kuin aina, ja päivän video pyörimään tästä. Lasta voi houkuttaa säännön rikkominen kokeilumielessä. Hän haluaa saada selville, mitä sääntöjä voi rikkoa ilman vakavia seurauksia. No, älä koske, älä, tiedä, ei. Nyt lapset luulevat, että kyseessä on arvausleikki. Jos lapsi vastaa oikein, hän saa ämpäristä herkkuja oman muffinssiensä koristeluun. Ai että, kohta koristellaan muffinsseja. Tässähän tulee nälkä. Et kohta kyllä mahasalee kurni, että jos sulla on kova nälkä kohta, niin ota jo valmiiksi evästä tohon viereen. Ihan vaan pieni vinkki teillekin. Otetaan eka tää ämpäri. Siellä on semmosia pieniä, pehmosia herkkuja, joita voi syödä. Vaahtokarkki. Vaahtokarkki. Kokeile. Vaahtokarkkeja. Yes! Aika hyvin veikattu. Heti ekalla. Pieniä, pehmosia juttuja, mitä voi syödä. Heti silleen vaahtokarkkeja. Totta kai. Mitä muutaka? Nää on vaahtokarkkeja. Vaahtokarkkeja. Yes! Hei, joku roti nyt. Siinä sinisessä ämpärissä, niin siellä on semmosia ihan pieniä, tosi värikkäitä juttuja. Niitä voi ripotella vaikka jäätelön päälle. Mikä voisi olla? Mitä veikkaatte? Pieniä juttuja, mitä voi ripotella jäätelön päälle, värikkäitä sellaisia. Mikä se voisi olla? Kenties se on Coca-Cola-pullosta pisaroita, tai sit se on ihan vesipisaroita, kinuskikastiketta. No ei, mä veikkaan, että se on strösselsiä. Pakko olla. Mä veikkaan, että se on strösselsiä. Voi ripotella vaikka jäätelön päälle. Strösselitä? Strösseliä. Kokeile. Joo. Yes. Hyvä, laita sain oikein. Sä oot saanut jo kaksi oikein. Vihdoinkin mä sain edes jotain oikein niin elämässäni. Sinne ämpäri. Ja nyt mun täytyy sanoa, että toi on kaikista paras ämpäri. Siellä on jotain semmoista ihan mielettömän hyvää herkkua. Mut hei, mä käyn kattoo, onko ne muffinsit valmiina. Sä voit sillä aikaa Toi pettymys tossa silleen. Mä käyn kattomassa. Mä haluan tietää nyt, mitä siellä on. Toi on perus kärsimätön lapsi, ja mä ymmärrän sen. Haluais heti kaiken, mut ei. Eka pitää odottaa hetken aikaa. Ensin työt, sitten vasta huvit. Sä voit sillä aikaa miettiä, että mitä sen viimeisessä ämpärissä on. Eli se on jotain sellaista sokerisen makeaa. Muista, että sitten ei saa kurkkia, jouko. Mieti ihan rauhassa. Okei, nyt tässä tulee tää päivän twisti. Mitä on viimeisessä ämpärissä? Jotain sokerista, makeeta. Mutta ei saa katsoa, muistakaa. Nyt ette riko sääntöjä. Ei saa katsoa ämpäriin enää. Mitä te veikkaat? Mitä tuolla voisi oikein olla? Sokerista ja makeeta. Se kyllä kuvaa aika montaa asiaa. Olisiko se ihan peruskarkkeja? No ehkä vähän turhan liian basic. Tuskis mitään karkkiaan. Meillä on ollut jo vaahtokarkkeja ja strösseleitä. Ja nyt jotain sokerista. En mä tiedä, mitä siellä... Hetkinen, kyllä mä jotain keksin. Mä heitän sen... Mikä sopii muffinseihin? No, monikin asia. Olisiko se kenties joku hillo? Mä veikkaan, että se on vadelmahillo. Ja miksi se on vadelmahillo, niin sen takia, että se on mun lempparihillo. Niin sen takia myöskin ehkä tuolla vadelmahillo on juurikin. Mieti ihan rauhassa. Ja katsojille tiedoksi, viimeisessä ämpärissä on mansikkahilloa. No se oli lähellä. Se oli lähellä, mut mansikkavadelma ei ihan oikein. Puoli pistettä. Nyt on kyllä uteliaita kavereita. Hetkinen,
Onks toi Eppu Salminen? Eiks tää oo Salmisen Eppu? Eli josko tässä sitten Epun poika? Ainakin samaa näköä on kieltämät pikkusen. Eppu Salminen. Ennätystehdas legenda. Totta kai ollut monessa muussakin, mutta ennen kaikkea ennätystehdas. Se oli mun lempparyhmä tyyliin lapsi, ainakin yksi lemppari. Vitsit, se oli kova sarja. Sieltä tuli Kolaollit ja moni muukin legenda, muun muassa R-Syke. Ehkä jotkut muistaa hänetkin. Tervetuloa Mikkelistä, Olli Hokkanen! Olli Hokkanen, terve. Terve. Terve, terve. Ootko valmis? Mm-hmm. Olli Hokkanen, Suomen ennätysyritys. 1,5 litraa kokista mahdollisimman nopeasti. Paikoillenne valmiit. Hep! Siinä. Ei jaksa enempää. Ei pysty. Ei pysty. Ei pysty, on niin hapokasta, että ei pysty. Nyt kävi näin. Nyt kävi näin, ei pysty juomaan. Ja tällä kertaa Olli Hokkanen, ei tullut ennätystä. 3 lasia tyhjä, niin mikä meni vika? Juoma oli yllättävän happopitoista, että ei yksinkertaisesti pysty nielemään. Tää poika on kyllä ahne. Tässä viimeisessä vihreässä ämpärissä voisi olla. Ei saa katsoa. Onkohan se pipari? Mä testaan. Hei! Hei! Eiks toi ole jo pikkusen huijaamista? Ei saanut katsoakka, niin saako pistää kättä sinne ämpäriin muutenkin? Miksi se olisi pipari? Nyt meillä on millään pahalla, mut sopiiko pipari muffinseihin? Okei, ehkä se sopii. Ehkä just sun muffinsi tulee pipari. Ihan ok, mutta tällä yleisesti kuitenkin pipari ei ole kovin monissa muffinseissa. Mutta ehkä se on ensi vuoden juttu. Ehkä se on sellainen kombo. Ja tää kaveri onkin vaan edellä aikaansa. Hyvin mahdollista. Ei se ole pipari. Ei ollut pipari. Siis tää äijä. Paljonko se meinaa vaahtokarkkeja vetää? Hei. Säännöt oli selvät. Ei mennä sinne ämpäriin. Kaveri tunkee sormensa sinne ja vieläpä maistaa. Nää nyt jäi kiinni livenä huijauksesta. Törkeitä toiminta, sanon minä. No totta. No olis se pitänyt arvata, että tää kaveri. Tää on kyllä aika sympaattinen poika. Pakko se on myöntää noin ilmeet ja kaikki. Kaikki hyvin. Joo. Niin se viimeinen ämpäri. Mitä sä mietit, että se voisi olla? Omenahilloa. Mistä sä niin päättelet? En mä tiedä. Onko siellä omenahilloa vai onko siellä jotain muuta hilloa? Siinä kyllä paljasti itteensä. Onko se mitään muuta hilloa? Vähän niin kuin myönsi oikeastaan, että hän tietäisi, että se on hilloa. Et vähän tuli tsiikattua, ehkä entäs vaan maistettua tuota ämpäriä, tai ei ämpäriä, mutta sen sisältöä kuitenkin. Ootko kurkannut ämpäriä? En. Hyvä. Niin mä arvasin, no, että niin onko siellä mansikkahillo, onko? Onko se mitään näitä? Mistä sä tiedät? Aika hyvä veikkaus. Kyllä se näytti siltä. Mä kurkkasin siinä sen takia, koska mä en olis arvannut sitä, koska mä en tiedä edes sen nimeä. Et tiedä nimeä, mut sä et tiedä siltikään nimeä. Oli sellaista hilloa, missä oli vaastokarkkeja ja jäätä. Sellaistako siellä oli? Joo, ja se oli ihan punaista. Okei, okay. Maista vaan. Sellaista mansikkahilloa sitten. Ei tälle voi muuta kuin hymyillä. Kattokaa nyt tätä kaveria. Aika veikeä tyyppi. Mutta ahne kaveri myöskin. Ottaa vaahtokarkkeja kaikkien edestä. Tosta vähän lisää, tosta lisää. Tolle äijälle ei riitä mikä varmaan tulevaisuudessakaan. Musta tuntuu, että tää tekee isoja asioita tulevaisuudessakin. Et jos hän tällä jatkossakin kahmii esineitä, niin hän on kohta Roope Ankka. Nappaa kolikot sieltä ja täältä ja tuolta. Ja oho, mulla onkin 1 miljardi yhtäkkiä kädessä. Että tässä on kenties tuleva suurmies ja heitä video loppuukin pikkuhiljaa tässä, että vielä 7 sekkaa jäljellä. Ihan tavallista. Ihan tavallista oli, joo. Tää oli tämmönen lyhyt, mutta mun mielestä aika miellyttävä klippi myöskin, että
Välillä tube toimii hyvin, susta teillä hyvä sisältö. Toi oli ihan hauska klippi. Vähän lapset huijas. Kurkka sämpäri vaikkei pitänytkään. Mut noi on niin nuoria vaste, että mitä väliä. Mut hei, jos tosiaan haluat sen sipsipussin tästä näin, niin pistähän videon tykkäys ja näin poispäin. Toi tässä tällä kertaa. Mä syön tän sipsipussin loppuun, että se tai tyhjä valmis, mennä ostaan kaupasta uuden pussin varmaan näin poispäin. Tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Se ois kuitenkin ensi video siihen asti. Se ois. Mitä se ois? Se ois. Moro!